me herää tähän päivään. Ei jätkä, mikä meno? Kohtuu pirssi. Tuo Immonen on vajonnut tonne maan tasolle. Takavakaajakin on. Oikein paljon tervetuloa uuden filmin pariin. Tässä jaksossa lähdetään meinaa Kiinaan. Ja Mihin? Kiinaan! Kattellaan. Tosiaan siis semmonen keissi, että mä sain Instagramin kautta yhteydenoton, että haluaisin tulla Kiinaan ajamaan niin driftingiä ja ei minkään näköistä käsitystä, että minkälainen setti on tulossa. Ja nyt ollaan lentokentällä ja saatiin liput, ne oli ainakin tullut ja tästä lähtee 8 päivän seikkailu käyntiin. Tosiaan nyt on ACS sunnuntai, eli American Car Show tultiin suoraan kentälle ja nyt käydään ostaa vähän vielä pistorasioita ja semmosia. Tehdään vähän sähköremonttia siinä. Eli adapterit käydään ostamassa. Ja sitten lentokoneeseen ja Kiinaan. Mutta katsotaan mitä reistua tullessa. Tässä on meidän kokoonpano. Tiilikka. Immosella ja Jakella menopallu ja mulla on pallo. Joo, ja Tiilikka on kameramiehenä mukana. Mitään ei voi tapahtua. Ei varmasti. On loistava. Ei mitään, tervetuloa. Mikä hyvä tilanne? Tilanne on aika sos. Ei ole penniä eikä rahaa. On pelkästään menolippu. Teillä on sentään hyvä tilanne, teillä on meno ja paluu. Eikä se tästä? Eikä se tästä. Mut ketään ei jätetä. Ketään ei jätetä kyllä. Jos mä otan kypärän, mä otan sen arvokaan, pystyn tän myymään. Ani mun Driftmasters kypärä. Niin. Okei. No sitten. Ei hätä. Joo, ei hätä. Onneksi sulla on se. Joo. Pikku extempore homma tuli. Toki on tää ollut meillä vähän aikaa tiedossa, mutta ei itse kovin kauan. Ennen American Car Showta saatiin tieto tai pyyntö, että tulisi Kiinaan ruopiin. Ja vähän aikaa mietittiin sitä, että mikä homma tää niinku oikein on, ja vähän selvittiin Immosen kanssa ja soitin välittömästi toki siis puhelu Immoselle ja kysyin, että siis nyt olisi tämmönen pikku seikkailu, että mitä mieltä oot, ja Immonen sanoi, että totta kai me lähdetään, jos niinku tää pitää vaikkaansa. Ja sitä ruvettiin tuumaan, että mikä tää on, eli tosiaan meillä olisi olla joku pyssy siellä. Joo, se on R32 Skyline, siellä valmiina on Stroke Jitsata ja Olinkeri Aski ja Winterisin perät ja sillain niin kuin paperilla hyvän oloinen auto. Kyllä, mutta ei niinku reissusta ei oikeastaan muuta tiedäkään. Ei vielä oikeastaan tiedä mitään. Että ensimmäisen hotellin osoite saatiin, mutta sekin on Kiinaksi. Ei vielä tiedä, että missä majoitetaan. Kyllä, että siis niinku meillä pitäisi olla lentokentällä, kun me lennetään Kiinaan, niin joku niin vastasi siellä niin lipun kanssa. Että tervetuloa tänne ja eletään varmasti ihan päivä kerrallaan niin koko reissussa ja katsotaan mitä kaikkea siellä tapahtuu. Ja nyt tiedetään niin ainakin semmonen, että on niin semmosen öljyfirman oma drifting-tiimi. Ja olisiko se ollut joku Zero Milake Lubricant tai joku tämmönen näin. Ja niillä on aika hienot puitteet ainakin noin Instagramin perusteella ja muita, mutta saa nähdä miltä ne oikeesti näyttää. Joo, komealta näytti ainakin tilukset ja kalustot. Niin. Sillä lailla pitäisi olla hommat kunnossa, mutta katsotaan. Kyllä. Selviää kun päästään paikan päälle. Minkälainen meininki siellä on. Juuri näin. Ja tehdään tässä tosiaan semmonen V-logi, eli tästä tulee niinku tavallaan useampi jakso, eli joka päivä tehdään niinku omanlainen filmi ja katsotaan minkälainen seikkailu meillä oikein täällä on. Voi tulla ihan mitä vaan. Voi tulla ihan mitä vaan. Kuvaajalla on 0 euroa rahaa tilille, eikä paluulippua. Niin. Meillä tosiaan Tiilik kanssa messissä täällä ja on Kohtuu sos tilanne. Joo, mutta on seikkailu tulossa. Tiilikka on kanssa semmonen, että se ei kanssa pelkää oikeastaan mitään.
Ja nyt päästään näköjään koneeseen. Noniin, mennään koneeseen. Lähdetään menemään. Yes. Kypärät on välissä ja let's go with it. Tarkasteeko siitä tuolla vaan menolla tuolla? Meillä ei monen paluukin. Se on hyvä tässä kohdassa. Periaatteessa. Niin. Ei ollut lähellä, että ei Juve jäädä siihen jo. Pääs taas puhumaan. Ja jep. Yllättikö? Ei. Let's go. Täällä on tyynit ja pelit ja pensselit kaikki. Saa nukuttua. Ai vitsiläinen. Joo, Tähän pitää mennä niinku tälleen poikittain nukkumaan. Pikku lento. Joo, pikku lento vaan. 8 tuntia. Onneksi on rauhoittava kamoteen. Viimeinen millainen safka. Katos. Ai että, mitä otit? Mä en oo ihan varma, mutta riisiä siinä on jo. Oliks possua vai mitä? Kauheesti ei possu näytä, mutta kokeillaan. Kokeillaan. Selviää tavalla hauska. Kyllä. Rupee herää tähän päivään. Oho. Oho. Level 2 on aina pakki. No niin, sit level 2. Lähtikö se taas? Ei saa. Hetki kun on pois, niin ei rupea tapahtumaan. Kohtuu tatsikavereilla. Kohta laskeudutaan. Kyllä. Korkealta ja kovaa. Kyllä. No niin, sitten laskeuduttiin ja sitten pois koneesta. Ja käydään kattoo, jos on ilmeisesti jonkinnäköinen tullihässäkkä tai joku selvittely vielä. Yes, bye bye. Bye. 再见，拜拜。 Oliko nukuttua lennolla? Ei yhtään. Ei vitsi, Pari kertaa. Sama. Ihan ehkä niinku siis minuutti. Se oli aika lailla maksimi jo. Joo. Niin, se on vaan heritty Kiinaan. Niin se on. Miltä tuntuu olla Kiinassa? Liekat on erittäin hyvä. Jep. Tuliko Jupe nukuttua matkalla? Kyllä mä vähän nukuin, mä kävin koittaa sillä takana nukkua silleen. Totta se oli 3 riviä, mutta sain häädön. Joo. Nyt yritin kuitenkin. Yrit, se oli kova. Mennään hakemaan laukut ja katsoa, onko meitä sitten Kaitakki driftin kuski vastassa. Vai kuka on vastassa? Niin. Mikä siinä taulussa oli? Kiinan muuri. Siinä on kyllä. Tuo kun painetaan läpi, niin siinä on 1 etappi tehty. Yksi kävelylenkki. On kyllä hieno. 25. Jep. Kohta laitetaan moikkaa meidän yhteyshenkilö, tää driftinkuski Kaitakki. Tultiin tosiaan just Kiinaan ja otellaanko Imonan vessassa. Sitten lähdetään turvaselvitykseen ja sitten tarvii mennä varmaan yksi kerrallaan kertomaan niille, että miksi me ollaan täällä ja mitä me tehdään täällä. Mitä me nyt sanoo? Mun pitää kertoa, miksi mulla on vaan se lippu tänne, mutta ei ole sitten menoa. Mitä me nyt sanoo? En tiedä. Jotain pitää yrittää möngiltä. Joo. Ei mitään, näillä ei välry. No niin, sit pitäis päästä tosta kokonaisuudesta läpi ja en tiedä, joutaa varmaan englisiä puhumaan siinä. Ollaan täällä. We go to drifting. No niin. Kohta rupee tapahtua. Todennäköisesti Jupe jää näille porteille ja me muut päästään eteenpäin. Luultavasti näin on. Vai mitä Immonen on mieltä? Varmasti näin.
Jukka. Hello bro. Yeah. Jukka. Jukka. Yeah. Okay. Yeah. Elias. Yes. Jukka. Hello. Nice to meet you, yeah. Palvelu pelaa. Lähtiin vetomiehen. Jorge, nyt pitää olla ranteet kunnossa. No siitä jo epäilystä. Kyllä. On sen verran hyvää palvelua täällä ja Nyt on kyllä oikeesti ihan viimeisestä. otti meille 2 taksiakin varmuuden vuoksi. Joo, ja tää kysyy nimenomaan, että missä halutaan syödä ja kaikki mahdollista. Tää kyllä on tosi ystävällisiä ja mukavia. Annat katsoa roppele, mun meidän housut tippuvat se kävellessä ja toi ei vielä tiennyt sitä. Niin. Mä voin mennä noin nopea. Eikö se tulee vielä selviksi? Ei jätkä, mikä meno? Kohtuu pirssi. On sama. Tällaisella pirssillä. Oho, Tuolla hieronnat ja kaikki. Sen verran pohkeet jo myös, kun Aasiassa seisonut 4 päivää putkeen. Joo. Joo, tää matka siis kestää 40 minuuttia ja sit mennään siitä junalla, mikä kestää pari tuntia. Ja pitää oikeesti olla autokohdilla, pitää olla hieronnat ja vedet sun muut. Ja nyt on hieronta selällä tällä hetkellä. Ois paljon mieluummin istua tässä jakkarassa. Ja tässä voi nukkua. Niin, ois voinut. No niin, nyt ollaan tosiaan ajelemassa sitten niinku junalle. Ei se niin ollut? Ilmeisesti näin, joo, juna on ollut menossa. Siis joku, mitä, 40 minuuttia matkaa. Niin juna-asemalle. Eikö se ollut? Joo, me mennään niinku taksilla nyt sinne, itse 2 taksilla ja tän emäntä tulee toisella taksilla perässä. Se olisi kyllä mahtunut periaatteessa tähänkin, mutta tulee en mä niin miksi, mutta tulee toisella taksilla sinne. No ei uskaltanut laittaa tiilikan kanssa samassa. No ei niin ihmettele. Ja sit niin siitä mennään sit niinku niitten tallille tänä illalla, vaikka sen junamatkan jälkeen mennään sinne ja nähdään heti suoraan meikäläisen R32, millä tuon ruopimaan ja myös niitten kaikki tallinen viltut ja kaikki tällaista näin, niin ai vitsi ole siisti. Vaikuttaa kyllä Setille. aika setille. Jee. Ja niinku on iso maailman meininkiä kyllä. On nyt on kyllä. Hierovat penkit ja kelpaa kyllä. On hyvä. GT, Samsonite. I don't know, Samsung is a very low price, but it's very easy take new part and something broken. Every driver drive Samsung and it's very easy build nev and but I don't know what is real best. But you didn't try the Hornet? No, yeah, no, never. Okay. But I think so. It's good. Nice, you can try. Yeah. Nice. It's a segmentillä or eli se on H-kaavio. Is it age pattern or sequence? So, yes. Yeah, okay. Yeah. Tultiin tämmöiseen paikalliseen juna-asemaan, mikä on vissiin vähän vanha. Täällä on menoa kuin huutokaupassa. Nää huutaa kuin sanoiko mitkä. Siitä on matkaa. No niin, joo, sit oltiin juna-asemalle seuraavaksi ja täältä sitten niin sitten junalla eteenpäin. Pikku tsemppi päällä. Onko tiltin puolen päällä? Ihan pikkusen. Ei oo kauheasti tullut vedetään unta, niin Tolleen me vedetään. Tahtiin. No niin, ensimmäinen ruoka oli tässä syöty ja mitä Imman oli ruokana? mä en tiedä missä teidän jätteet on, mutta mä söin nää. Sä söit sen. Mikäs juoma? Kylmä musta kahvi. Onko tiukka? Tiukka nimenomaan on tiukka. Ja kahvi jääpaloilla. Jos ei olisi kantta tässä päällä, niin pilli pysyisi kyllä pystyssä. Joo, pysyisi. Sen Joo. verran jäykkää on. Kyllä, just näin. Siellä Kaitakki ja sen emäntä hieroo meille tulevaa plääniä ja me ollaan menossa junaan ja sit niin sitä eteenpäin. Käydään vähän pyörähtämässä tiluksilla ja Kyllä. jossain kohtaa ehkä pötkäillä. Ei vielä pätkä. Sitten matka jatkuu.
tää laski äsken meidän lukumäärät, vaikka kaikki tallessa, niin Immonen sanoi, että kukaan ei oo hukkunut vielä. Niin, nimenomaan vielä. Niin. No niin, pieni muutos luotijunat täällä. Saa nähdä, että tää vissiinkin piittaa jonne perään tääkin menee. Liimaakohan penkki. On tyylikkään näköisesti silleen. Ja oikeesti kato miten Näyttää kyllä ihan VR:n lähijunalta. Niin, mutta kato oikeesti miten siistiä. Ei roskaa missään. Onko jätetty mitään paikkaa, missä ei olisi hierottavia istumia? Onko hierottu? On. Ja saa Leepenille. Nyt ei oo muuten jalkatilan puute tässä junassa ainakaan tällä osastalla missä me ollaan. Ja instant Leepen asentoon. Onko sulla menossa? Sulla on. Joo. Mä rukahan jo nyt. Tuosta menee vielä enemmän se ali. Ei voi mennä. Menee, taittuu vielä. Tämmönen kun on ollut lentokoneesta, niin ois siellä. Hyvin menee. Oisin mahtunut. Tuo Immonen on vajonnut tänne maan tasolle. Maana kyllä on tuossa ikkuna. Joo, on hyvä. Ei mitään kattella. Kattele. Saaks tämmöstä luukkuun? Nukuttiin tommonen pari tuntia tässä äsken, niin koko ajan tuli jotain syömistä ja kerke ensimmäisen kerran syömään, niin... Vai mitä Immonen? Mitä? Immonen on tilssä. No niin, ja jatketaan matkaa, niin taas on tulossa 2 autoa johonkin päin. Onko? Missi. Vissiin tossa... Joo, firman autoja vielä. Onko? Okei, nyt tulee firma-autoista. Ja oli hyvä junamatka niinku Instant tajuu pois, kun menin noissa sänkyyn. 2 tuntia meni aika nopeesti. Sen verran... Voin kertoa tekemään, mutta mielelläkin itse periaatteessa päästä hampaat. Sen verran puudutti, että olisi voinut periaatteessa käydä takaisin tuolla ja ottaa vielä tuntia parin. Niinkö sä sanot, kun sä heräisit, että toinen samanlainen reissu vielä? Käydään vielä. Hauska tuo Kaitakin vaimoken, niin se aina laskee, kun me lähdetään johonkin aina 1, 2, 3. Eli kaikki on mukana. Pitää kyllä hyvää huolta meistä. Hi, nice to meet you. 1, 2, 3. The big engineer. Yeah, hi, Jukka. Jaakko. Chinese best car. Yeah, nice. Nice. Nice car. Hello. Yeah. Joo, on meinaa kohtuu siisti auto. On meillä kohtuupeli tääkin, mitä ihmettä. Terve, minkälaisella autolla nää ajelee. Minkä merkkinen tää oli? En mä tiedä. Maanantai-päivä ja me ollaan tässä miljoona-autossa ja vähän epäilyttää, että keneksi oikein luuletaan jakeen. Voin sanoa, että Puuppalasta on aika kovat vetomien näköjään. Joo, ei oo epäilystä. Meidän pitää mennä se vähän niinku ajaa. Niin tuntuu sitten. Renkaat suurittaakin. Joo. Miten on lasku perässä? Niin, se justiin. Parempi olisi niinku ajaa, joo. No niin. Ai. Ihan kermasta meistä. Ihan kermasta virstiäkin. Antaako tätä? Nice to meet you. Yeah. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you. Jukka. Elias.
Yeah. Immonen pikku välikommentit. Winters tuli. Joo, on siihen ainakin laitettu niinku palikat. On niinku parasta. Joo. Niinku parasta laitettu, joo. Takavakaajakin on. Joo. Eikö tää vähän... onks tää niin testin ollut? Tää on... Niitä on 285. Yeah. Mikä TV tää on? The sponsor from last year. Yeah. Yeah. We use this stuff. Takuusti, yes. You use the SIM? Yes, this one. Yeah. Yeah. We This, changed it last year. yeah, and we drive this tire in Drift Masters. Yeah. Next season also. Yeah. Okay, but this year we change another brand. We have a new sponsor. Yeah, This one. we understand. They're the biggest in China. Yeah, manufacturer. yeah. Very nice. Joo, ihan kevyt pyssy. Immonen, ymmärrätkö mä oikein, että tässä on enemmän hevosvoimia kuin siinä meidän vetäjässä? No saattu sinne vähän olla. Eli 1000 HP. That way, 1,500 horsepower. Yeah, from the engine. On the wheel should be 1,300. Okei, nice. Joo, ja nopeasti katsotaan tukivarsiakin, niin juu ite vähän pillet tukivarret tuolla. Ja onko se kanssa, että siinä ei niinku periaatteessa sapurumpu ollenkaan? Joo. Ensikosketus R32 Skyline. Ylhäällä on vähän lähellä, mutta... Joo. Tai polkimia eteenpäin. Need maybe say out a little bit. Yeah. Because I want my legs a little bit about. Yeah, little bit back. Back. Yeah. 把油门把踏板往后拉点。 Seat or the back? Pedal or the seat? Pedal. This pedal is possible. It's good and say out. Seat. Yeah, Only seat and pedal. Onko niinku käsi But if it's possible. Tässä on pikku projektia pukkaa. Joo. RPM 是 9,000. Tämmönen pitää jokaisen löytyy sallista. Mikä tää immonen on? Joku V6. How high does it run? 转速最高多少？目前6800。Yeah, that's a lot. Älä sorvi laulaa.
Ei ole vielä puupalossa tämmöisiä vehkeitä. Vielä. Kohtuu vehkeitä näillä. Niin ja kato mikä laulaa tuolla. Mikä siellä oli? Sormi. Kävi äsken vaan kuvaamassa, niin huhhuh. Katsopas tää. Yeah, thanks. I did say. Tiedätkö, oma room, missä tehdään moottorit ja kaikki. Ei vitsi. Kyllä. What about your workshop look like? Almost the same? No. I am very little bit smallest. Okay. Yeah. You have how many cars do you have? I have 2 cars. 2 cars. Yes. What about the car brand is? I have a Toyota Chaser EZX 100 and a BMW mikä enempi? E46. Yeah. With one chain. Yeah. 一个小的吹手。 And now I have we built this winter semi-trailer motorhome. Yeah. With them. But this very beautiful. Joo, on Mietin sitten rakentaa moottoreita, niin saa vetää puhtaat tilat ja kaikki tällaiset näin. Ja on kalliita laitteita. Yeah, nice. 大概看过我的影片，上面有装好。然后发动机拆下来就可以装好。 And also this one. Yeah. Joo, tulee tämmöistä partsia tuosta työstä. Tekee vissiin paljon itse. Ja vissiin toimii aika hyvin. Kaiken muun lisäksi tällä on vissiin omaa dynokin. Tai onkin. Very local. Joo, vissiin viime vuoden pytyt on siinä. Okay. Good driver. Yeah. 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 And also we went to Kazakhstan last year as a November 1st. Okay. Nice. Very good. And three. Yeah. Yeah. 这个也是超级的是吧？但是如果这个测试的话，这样我觉得得上来就是它。Yeah, it's very good karaoke. All that. Yeah, you have like everything. Yeah. Semmonen pyssy oikein. Kyllä, on naista jälleen kerran. Tää on nyt Kaitakin auto. Lisin äskeinen Marianan Maria näyttää kyllä viime kevällä hyvälle ja sanoi meillä teipit samoissa väreissä sen kanssa. Hän oli se nyrri, että hyvä just näin. Okei, yeah. Tässä on semmonen tilanne, että ne kyselee koko ajan, että jos joku ei ole ok, niin se vaihdetaan tai tehdään uusiksi.
Niin mennäänkö kaikki on säännöt? Mutta on ollut kyllä kunnossa asiat. Ainut tuo penkki. Ja sekin on heti hoidossa. Kyllä homma pelaajavalvelu. Tuo kaveri sanoi, että sä äsken kun puhuin takatukivarresta, niin se sanoi, että ei pysty vaihtaa tähän kisaan niin mulle parempia tukivarsia, mutta se sanoi, että seuraavaan kerralla niin vaihtaa sit paremmat. Eka päivä täällä, niin vissiin toinen reissu jossain vaiheessa tulossa. Taitaa olla perinne. En tiedä. No niin, nyt on talli katsottu, kierretty se läpi, terveenä moikkaa selkeä koko orkesteri isoin johtaja tässä seuraavaksi. Ja käydään moikkaamassa sitä sitten seuraavaksi. Tää vähän ralli-ingliksillä heittää pikku seppalat sinne. Mennään moikkaamaan. Here's our office building. We have 2 lubricants manufacturer, 2 plants in Jinan. Yeah. And here's our sales office building. Okay. Yeah, that's our drift workshop garden. Yeah. Näin. Tää on niiden päätoimistoja. Okei. Motorcycle, Chinese brand. From the Great Wall. V8, the engine. Yeah, it's very big in England. Yes. It's okay, do you here? Hello. Nice to meet you. CMCU boss. Ah, yes. Lucas. Chinese tea. Okay. Yes, yes. Tähän väliin pikku hetki. Pikku palkinto siinä. Kyllä. Nice. Nice, very good. Niin tämmönen pikku lahja tuli meille kaikille. There's GM zero mileage. Nice. Ah, okay. Thank you. It's very beautiful. Yes. Thanks so much. Eilen mä vielä mietin, että minkälaista taisi olla niinku kuningas. Niin tänään mä en niinku tiedä. Morjes vaan. Morjes vaan. Aika muista meininki. Edelleen mietin sitä, että eka päivä täällä, niin voin kertoa, että pitää periaatteessa vähän niinku ajaa kiinni. Saa suorittaa. Saa suorittaa, joo. Pikkusen näyttää hyvältä, kun muita paineita, joo. kaverit painaa takapenkille. Joo. No mikäs tässä? Niin. Kyllä. Nyt tullaan vissiin Hotlalle. Ja hotellilla on tämmönen näyttäjä, minne ajetaan ja oveavaaja löytyy siitä. Ja periaatteessa meidän kautta ovia tarvii itse aukista, vaan ne aukeaa tälle. Okei. Ja plehaat tippuu heti. Ai! No niin, tultiin siis hotellille ja ei tarvii lauskia paljon itse kannella niinku. Vaan arveltiin, ei oo yhden tai hotelli meinaa tää ja ypäräitä systeemit mukaan ja ei mut hotelle sitten suitu. Tämä on kohtuun kermanen hotelli. Immonen sanoo hiljaa tuolla takana periaatteessa. Ihan pieni. Just for the room passport. Yeah. Yes.
Tää pitää meistä huolta se laskijana välillä, että 1, 2, 3, kaikki mukana. Se on ihan kuin Erika, se huolehtii, että kaikki ei huku missään vaiheessa. Just näin. Yleensä Suomessa otetaan niinku yhteinen huone 300, niin ne otti meille niinku jokaiselle oman. Yeah. Mitä jätkät on mieltä? Se on ok. Periaatteessa joo. 18 on mulla. Onko mulla ne eka? No niin, kaikille tosiaan omat hotellihuoneet ja tässä meikäläisen hotellihuoneen esittely. Näyttää niin nopeasti katsottuna tältä. Ja kaikilla meillä on tällaista. Just. Periaatteessa me olisi pärjätty niin siis yhdelläkin huoneella, niin ei kun kaikille omat. Ei vitsiläinen. Pärjääkö siinä? Tuska ei. Onko samalla kuin mulla on käänteellä? Juu. Onhan pitää olla kato sillä lailla, että niin näkee tuohon makkariin. Jep. Okei. Tossa muuten voin kertoa, että tulee varmaan paremmat unet kuin lentokentällä. Mä luulen kanssa, että saattaa pikkusen. Raata se ikkuna nopeasti, katsotaan miten se näyttää. Onko täällä näkymät niinku jees? Sanopas siitä. Periaatteessa on niinku... Joo. Tuolla pikku suihkulähteet ja... Aikamoiset settingsit. Joo. Mutta nyt on paha probleema. Pitää saada puettua jotain järkevää vaatetta päälle, 45 minuuttia aikaa. Niin. Järkevää vaatetta. Jep, noitten kaikkien kanssa kohta syömään. Tuleeko mitään muuta kuin kaikkea sellaisia reikäisiä paitoja? Mullakin pelkkiä full sen paitoja, että Juu. vähän rassaillaan ruuvataan ja... Pierusortseja ja Jep. ihattomia paitoja. Ei hätää, mulla löytyy. Löytyykö? Löytyy ihan varmasti. Mä kuuntelin Helmiinaa, niin Sulla on. Onko tää mulle kauluspaita? on mulla jonkunlainen paita. Se voi Hyvä. vähän siistiä pois. Jep. Nyt mennään hei suihkuun kaikkia. Täytyy käydä äkkiä Jep, suihkussa. mietitään kohta tässä uudestaan. Tulkaa tänne näin, mittaan tässä ja otetaan... Ai niin, taas voi kohta huono. Yes. Tässä on tosiaan tää mun laukun sisältö, kun tää aukaisee, niin ajokengät, stilo, ompeli, aurinkolasit, uusi ajohaalari, vähän sortseja, teepaita ja Simpsonin Hanssi on tuolla nurkassa kanssa. Ja nyt pitäisi mennä niin jokin 10 tähän illalliselle. Pistätkö mä otan haalarin päälle vai? No niin, sit illalliselle. Piti jättää lätsä hotellihuoneeseen ja laittaa niitten korut ilman muuta tähän päälle meille kaikille. Ja pistin GTR Nissani, kuvapas sit selkää vähän. Kumminpäin se on? Oikeinpäin. Pistin Nissanin vaijon päälle, niin ne ehkä ymmärtää sen päälle sitten, kun Nissanilla on ruumiin sielläkin GTR. Niin... Tiilikon kanssa tässä sitten laitettiin ihan kunnon kauluspaino. Joo, just näin. Ehkä ne ymmärtää näittenkin. Toivottavasti ymmärtää. En tiedä mitä seuraavaksi tapahtuu. Se selviää kohta. Immonen, mikä elokuva, missä oli tämmönen hissi? Semmonen isokoinen jätkä oli sen elokuvassa. En mä tiedä. Raaka-arska. Ja Me ollaan nyt raaka-arskoja. Arnold Schwarzenegger Kins. Joilla perinne juodaan juomia ja aina niinku pomon käskystä ja Jarkko rupee hölläämään, niin pomossa ei mitään hätää. Ei muuta kuin vedetään vaan. Kato mitä sä juot siellä. Niin. Rolls Roycella kylille. Joo, on tuote. On meina. Voin kertoa, että ei ihan kovin huonolle näytä periaatteessa tääkään vähän. no ei kyllä. Onko comfort-penkki vielä? Siis niin komfortti kuin voi olla. Joo. Me ei olla tänään tehty mitään muuta lentokoneen jälkeen kuin istettu komforttiakkarassa. Ja edelleen jatkuu. Edelleen jatkuu. Ja niin kuin sanoin, niin paranee koko ajan. Paranee ihan koko ajan. Jorki,
Tiedätkö mikä mua huolettaa? No. Että ollaan ajettu jo vähän yli 20 000. Ai vitsi, tää on aika pilalle rullattu peli melkein. Ei mitään, ihan mielikyskin vanhaan millainen tää baaria mihin me mennään. Tässä oli tosiaan tää auto millä oltiin liikkeellä. Kohtuu peli. Do you like? Yes. Ja nopeasti katsottuna niin tää baarikaan niin siinä Fefeeti on VE:ssä ja ei periaatteessa millekään ihan pikkuselle putiikille näytä tääkään. 这是我们一个泉水出来的。 It's the it's the river's water from the spring. Okei, okei. Power 17.2 spring in China. Okei. No niin, nyt oltiin Boobiin. Instant olutta. Mä oon aivan täys, mutta oli lisää ruokaa. Eka ruokalla syötiin ja tultiin baariin parille kaljalle tuli lisää ruokaa. En tiedä kyllä mihin mahtuu tää, mutta mulle mahtuu varmaan. Mitä mahtuu? Lisää ruokaa vielä. Oliko nää tässä mukaan? Eli lisää tulee vielä. Joo. Sitten lähdetään nukkumaan. Otetaan kunnon pötköt ja herätään huomenna sitten aamupalle 10 ja 12 aikaa vissiin johonkin. Ei oo mitään käy. Vissiin Shanghai.